Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan uutta blogia taas täältä Texasista. Me ollaan täällä aamiaispöydässä, tai siis Austin on niin nopea syöjä, että sä en syö tyyliin jo ennen kuin mä edes kerken istua alas. Come show them your favorite coffee mug. I have two. What is it? It's mommy. Mommy mug. Tänään meillä on suunnitelmissa olla ihan vaan tässä aamulla ja päivällä kotona. Kohta mennään viemään koirat ulos varmaan tuohon meidän taloyhtiön koirapuistoon, niin voin sitten näyttää myös teille, että mitä uudistuksia sinne on tehty. Ja sitten kun me tullaan takaisin sieltä ulkoilemasta, niin mun olisi tarkoitus editoida loppuun se blogi, minkä mä oon julkaissut ennen tätä blogia. Iltapäivällä meidät on kutsuttu meidän kaverin luokse. Siellä on vissiin jotain vähän niin kuin Halloween kautta syksyistä tekemistä. Tai hän vähän sanoi, että ehkä saattaisi kaivertaa kurpitsoja tai jotain tällaista. Ja muutenkin jotain syksyä kautta Halloween teemasta juttua. Mutta ei ole vissiin mikään semmoinen niin kuin mitkään Halloween juhlat, että sinne pitäisi jotenkin pukeutua tai näin. Että todennäköisesti ainakin näillä näkymin siellä ollaan vain me ja hän. Mä todellakin toivon, että me kaivretaan niitä kurpitsoja, koska niin kuin mä sanoin teillekin yhdellä vlogilla, niin mä haluaisin kaivertaa kurpitsan, mutta mä en oo saanut aikaiseksi menty ostaa sitä kurpitsaa kaupasta ja sitten kaiverrettua sitä. Joten jos me ei tänään kaivereta siellä kurpitsaa, niin todennäköisesti sitä ei tuu enää nytten sitten tapahtumaan tänä vuonna minulle. Se olisi hauskaa mun mielestä. Semmosia pläänejä. Kiva kun tuutte taas meidän päiviin messiin. Me ei nyt tultukaan tänne koirapuistoon, me mentiin sittenkin lenkille, koska täällä oli vähän ruuhkaa, mutta mä halusin vaan tulla näyttää nopea, että täällä on nyt tämmösiä, niin kuin meidän vanhassakin kodissa oli tämmönen ramppi ja muuta. This way, Eli. Ihan kiva, että täällä on nyt vähän muutakin tekemistä kuin pallonheittoa. Sen mussuttaa tuolla tollasia sipsejä taustalla, mitä mä ostin eilen Sproutsista. Ilmeisesti toi brändi oli ollut siinä Shark Tank-ohjelmassa myös. Mä en oo kyllä hirveästi kattonut sitä, mutta ihan joitain pätkiä on nähnyt joskus. Mut siinä oli vaan semmonen tarra. Voin näyttää. Tommonen tarra. Niin siitä päättelin. Meillä on vielä tätä pitaleipäruokaa, niin mä ajattelin syödä tätä nytten lounaaksi. No niin, mä söin. Ja tosiaan tossa aikaisemmin sain sen vlogin editoitua. Editoin siitä muutaman tunnin ja sain sen valmiiksi, kun mulla oli siihen vaan viimeistellyt tehtäväksi. Näiden vlogien tekeminen kyllä tuottaa mulle ihan sikana sellaista mielihyvää, kun mä saan kuvata näitä ja sitten editoin niitä ja tehdä niistä sellaisen kokonaisuuden ja sitten se kokonaisuus tulee sinne YouTubeen, niin jotenkin, en mä tiedä, se koko prosessi ja sitten kun se prosessi on valmis aina, niin tuottaa mulle tosi paljon sellaista hyvää fiilistä ja sellaista fiilistä, että mä oon saanut jotain aikaan, koska kyllähän me jokainen tarvitaan elämäämme tollaisia asioita, oli ne sitten pieniä tai suuria juttuja, mistä tulee semmoinen jotenkin vähän niin kuin onnistunut fiilis. Tai mä en tiedä, mikä se sana olisi täydellinen kuvaamaan sitä, mutta semmoinen, että on niinku saanut jotain aikaan ja tehdyksi ja onnistunut jossain, saanut jonkun projektin päätökseen. Oli se sitten siivoaminen tai työpäivä tai joku opiskelutehtävä tai joku tämmöinen. Mutta joo, kyllä te varmaan ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Ja nyt mä istun täällä kylppärin lattialla, koska mä alan harjaamaan meidän koiria. Niin, ensimmäinen
potilas on täällä paikalla. Joo. Is it time for a brushy session? Is it time for a brushy session? Me käytiin just äsken viemään koirat vielä ulos ja nyt valmistauduttiin lähtemään sinne meidän kaverille ja lähdetään nytten sinne viettämään iltaa. Kiva kyllä päästä tekemään jotain hiukan erilaista, koska Austin satutti vähän sen selän sen viime työvuorossa, niin me ollaan nyt aika paljon oltu tässä kotosalla ja näin. Kiva tehdä nyt jotain muuta ja myöskin sellaista, mikä ei sitten rasita sitä selkää, kun pitää levätä. I can't believe wow. You made these. That's pretty cool. Should I do cute or scared? Istun täällä autossa, kun me tultiin käymään Targetilla tässä kotimatkalla, koska Austin hakee tuolta yhden jutskan, mitä me tarvitaan. Mä ajattelin tässä vaiheessa vähän selittää tuosta meidän Halloween-iltamasta tai illanvietosta. Siis mä olin ihan sairaan positiivisesti niin kuin yllättynyt siitä, kuinka paljon tämä meidän kaveri oli panostanut, että se oli oikein laittanut sellaisen tarjottimen, missä oli ihan sikana kaikki makeita ja myöskin vähän suolaisia juttuja tehty silleen Halloween-teemaisesti. Mä oon varmaankin laittanut niitä klippejä tosta illanvietosta tähän ennen tätä mun selitystä. Sit me tosiaan kaiverrettiin nämä kurpitsat. Niin tässä on tämä minun kurpitsa ja Austin laittoi omansa tonne auton perään. Mulla on täällä vähän pizzan jäänteitä. Me tehtiin tosiaan pizzaa, tai hän oli jo tehnyt sen taikinan, ja sit vaan kaikki laittoi niinku päälliset siihen pizzaan ja tälleen. Oli tosi mukavaa. Nyt on semmonen olo, että on oikeasti viettänyt Halloweenia. Ja mun mielestä tää oli just täydellinen tapa meille viettää sitä, koska mä en just, tai kumpikaan meistä ei ole mikään sellainen niinku juhlia tai niinku bileihminen, niin sitten tämmönen illanvietto oli meille paljon sopivampi tapa viettää sitä. Silloin kun me mentiin tonne, niin ulkona oli vielä aika silleen lämmin ja semmoinen aika ilman kosteus oli aika kova ja oli just lämmin. Ja sit kun me astuttiin sieltä meidän kaverin talosta ulos, niin tuolla on oikeasti tosi kylmä. Ilmeisesti nytten jonkun ehkä vähän vajaan viikon pitäisi ollakin tämmöstä kylmempää ilmaa ja mä oon odottanut tätä ihan sikanaa. Vitsi, ihanaa, että pääsee käyttämään varmaan niin kuin jopa takkia ja näin, koska nämä on nyt kylmimmät ilmat, mitä tänä syksynä on ollut. Sit kai pitäisi taas tyyliin ensi viikolla vähän lämmetä. Tää on kyllä niin randomia tää kylmän ajanjakson sää täällä, että se vaihtelee, menee up and down. Joo, oli oikein kiva ilta. Miten hyvä juoksulenkki me tehtiin just Ellin kanssa. Ja Elli juoksi niin hienosti, vaikka mä vähän epäröin, että otanko mä sitä mukaan ollenkaan, koska se välillä innostuu vähän paimentaan, eli juokseen mun eteen, kun paimenkoja kun on. Mä soitin justiinsa Austinille ja se tulee hakemaan täältä CVS:ltä, kun mä juostin tänne. Täällä on 7 astetta lämmintä, tuntuu ilmeisesti 3 asteelta, koska tuuli, mutta nyt ei tietysti enää kylmä, kun mä just juostiin. Mä kävelen täältä nyt vähän kiertoreittiä tonne CVS:lle, koska mä en halua pysähtyä, kun sit varmaan voi tulla kylmä. Niin pysyn liikkeellä. Eli nyt vetää kuin hullu, kun se kuuli, että mä soitin, että... Tai kun se kuuli, että mä soitin Austinille, että tulee hakea meidät, niin... Nyt se vaan etsii sitä joka puolelta. Nyt meidän kyyti saapuu ja täällä oli Pepun lämmittimet laitettu oikein päälle ja
vesipullo tuotiin meille myöskin. I know, you are here. Mut nää tuli kyllä täydelliseen aikaan, koska ulkona alkoi just sataa vettä ja alkoi tulla vähän kylmä. Nyt on ihanaa olla täällä lämpimässä autossa. Mä laitoin justiinsa vanhan kunnon makaronilaatikon uuniin. Oottelen, että se tulee sieltä, koska alkaa olla jo aika kova nälkä. Ton ruoanlaiton jälkeen laittelin vähän pyykkejä ja muutenkin vähän siistin tätä kotia. Mä olin ajatellut, että mä menisin viemään early lenkille, kun toi ruoka on uunissa, mutta mulla on kyllä sen verran kova nälkä, että mä haluan syödä ensin ja lähden sitten vasta lenkille. Mulla on ihan sairaan kylmä. Oli pakko laittaa ihan huppari tähän päälle. Mä ajattelin, että mä käyn suihkussa sitten, kun me tullaan Earlyn kaa lenkiltä, koska en viitti tässä välissä nyt mennä käymään suihkussa, varsinkin kun tuossa lenkillä ei tullut mikään hirveän hikikuttua, ulkona oli niin kylmä. Mulla ei ole kyllä todellakaan täydellisiä varusteita tuollaiseen kylmän ilman juoksukeleille, koska nämä mun perustreenivaatteet ei ihan tuollaisessa kylmyydessä ole ne parhaimmat, että pitäisi ehkä olla joku semmoinen kevyt takki. Mä nyt toivon, että tämä mun juoksuinto säilyy, mä ainakin haluan pyrkiä siihen, että se säilyisi. Nyt varsinkin kun on maastoja, missä juosta, ettei tarvi juosta jotain yhtä ympyrää monta kertaa tai sitten vaan juoksumatolla juosta, vaan nyt oikeasti näkee siinä juoksun lomassa maisemia ja tälleen, niin täällä on kyllä ihan erilaista juosta. I told you. Oh yeah, but like I never got to see it. Tämä makaronilaatikko oli niin hyvää ja maistui niin hyvin tällaisena kylmänä päivänä tämmönen lämmin uunituore makaronilaatikko. Mä syön jälkkäriksi pari tällaista. Nää on kivan sellaisia, no en mä tiedä tulisia, mut semmosia, jotka polttaa kivasti kurkkua. Mä kaivoin esiin mun lämpimimmän takin. Mä sain tän mun kaverilta, kun mä olin Suomessa helmikuussa. Sit mulla on kumisaapaat. Ja nyt me ollaan siis lähdössä heidän kanssaan lenkille. Tuolla kyllä alkoi justiinsa satelee, mikä on vähän ikävää, mutta ei anneta sen häiritä liikaa. Sori, jos tässä kuuluu, että mulla on tämmönen karkki suussa. Okay, let's go. Heips, nyt on jo seuraava päivä. Mä en ole tänään oikeastaan kuvannut mitään nytten aamulla ja päivällä, koska me ei ole oikein tehty mitään sellaista jotenkin kuvaamisen arvosta, että on ollut ihan tällainen peruspäivä. Mä oon aika paljon siivoillut, muun muassa pesin meidän kylppärin ja muuta sellaista. Ja sit ollaan oltu vaan koirien kaa ja syöty perusmakaronilaatikkoa ja näin. Niin mä otin nyt vasta tämän kameran käteen tältä päivältä. Mä näin somessa, että joku söi burgeria. Ja sit mun alkoi ihan sikana tekee mieli burgeria, joten me otettiin, että tälleen Halloween kunniaksi voitaisiin mennä käymään burgerilla. Ja sit sen jälkeen meidän olisi tarkoitus vähän kierrellä täällä naapurustossa ja katsella, kun lapset on trick or treat -kierroksella. Ainakin toivottavasti nähdään heitä siellä. Koska ainakin viime vuonna ja mun mielestä myös sitä aikaisempana vuonna, jos mä oikein muistan, niin Austin on ollut töissä tälleen, kun on ollut niin kun oikeasti tää Halloween-ilta, milloin on se trick or treat -kierros ja näin, niin me ei ole päästy tälleen kiertelee yhdessä. Niin, me ajattelin, että tänään voitais mennä vähän katteleen menoja. Tänään on ollut ihana tällainen viileä aurinkoinen syyssää. Meidän kurpitsat löysi paikkansa täältä takapihalta. Hi pups! Are you ready to go? Not this way though. I'll go through the front door. Ready to go? Yeah! Thank you.
things first. These look so good. They have some kind of special seasoning. Yeah, that's what they called their smash fries this time. I like it. Yeah, these fries are banging. Did you end up getting the mac and cheese part? Tämä oli taas sarjassamme Siljen ruokahimot tiettyyn aikaan kuusta juttu, mutta toi burgeri oli niin hyvää. Se oli just sitä, mistä mä unelmoin. Ja siis noissa ranskalaisissa oli myöskin jotain semmoista spessumaustetta, minkä mä oon kyllä maistanut ennenkin, mutta siitä tuli joku ravintolakokemus mieleen, siis semmonen vähän parempi ravintolakokemus, koska se oli niin hyvää. Mä en kyllä saa päähäni, että mikä mauste se oli, mutta ah. Nyt me sitten suunnataan vähän kiertelee ja kattelee niitä Halloween-meininkejä. Mä oon niin onnellinen tästä säästä, mikä täällä vallitsee, koska en mä tiedä, mulla on niin hyviä muistoja tämmöisistä illoista, milloin on just tällainen keli ja aurinko paistaa, aurinko on just laskemaisillaan. En mä tiedä. Mä vaan rakastan tällaista säätä. Mä ostin muuten tänään taas uusia huulirasvoja, koska musta tuntuu, että mulla ei vieläkään ole tarpeeksi, kun mä vieläkin etin niitä kissoja ja koirien kanssa aina silloin, kun mä niitä kaipaan. This is not something you can eat, eli ostin meni siis nyt tonne Walgreensille hakeen jotain cough dropsia ja jotain muuta varmaan myös, koska sen lisäksi, että sillä tuli selkään jotain silloin viime työvuorossa. Tosin selkä on nyt kyllä jo aika paljon parempi, mutta silti sen pitää olla nyt vielä kotona. Niin sen lisäksi se onnistui vielä saamaan jonkun nuhan tai jonkun muun vastaavan. Tai siis flunssa olisi ehkä parempi nimike. Paljon karkkien keräilijöitä. It's so cool to see so many people out. And it's like, ooh, there's a lot of people over there. Oh my gosh. And Christmas. Random Christmas house. Paljon porukkaa liikenteellä. This will be one of the things that will be fun when we have a kid. Yeah, I agree. Mä en kestä, että on niin söpöä kattoo, kun noi menee noihin taloihin ja kaikilla on joku kivat asut päällä. Me ollaan nyt jo kotona, mutta olipas mukavaa ja ihmiset oli tosi semmosella erityisen mukavalla tuulella, koska kaikki vaan ne filmutti ja tälleen, kun me ajettiin ohi. Nyt me tehdään meidän perusiltahommat, kynttilöitä palaan ja sarja päälle ja sitten nukkumaan. Me nähdään varmaankin huomenna tai siitä seuraavana päivänä. Oh, good boy. There's probably like a dozen over at the person.
mä sain justiinsa 2 uutta koirapestistä. Me käytiin pitää vähän seuraa Astinin työkaverin koirille, kun omistajat on töissä. Toinen heistä kyllä tulee illalla kotiin, että eivät ole niin kuin liian pitkään yksin, mutta siksi just käytiin tuossa päivällä vähän leikittään, niin sitten jaksaa taas muutaman tunnin vielä odotella omia vanhempia. Astin oli siis tavannut ne koirat jo aikaisemmin, mutta mä en ollut koskaan tavannut. Mutta Astin sanoi, että mä tuun rakastaa niitä koiria ja mä kyllä rakastin niitä. Ne oli ihan niin kuin meidän koirat. Me kiirehdittiin kotiin, koska mä luulin, että mulla olisi ollut soitto mun vanhemmille taas. Mutta sittenhän mä tajusin, kun mä oottelin, että koska ne soittaa ja miksei ne vastaa viestiin, niin jälleen kerran tää sama homma, että Suomessa kelloja on siirretty ja täällä ei ole vielä siirretty. Eli nyt mun pitää vielä tunti tässä näin odotella, että me sitten oikeasti soitellaan. Toivottavasti tästä taas kuuluu, kun aina kun tulee, niin mä en tiedä, että milloin tää kameran ääni menee sellaiseksi oudoksi. Lähdin nyt iltapäivän juoksulenkille, koska mä oon kuluttanut meidän omien koirien energiaa tänään ja muiden koirien energiaa, mutta mä en oikein niinku omaa energiaani päässyt kuluttaan, niin lähdin juoksulenkille, mutta mä otin nyt tällä kertaa Earlin mukaan. Tosin Earl on kyllä aikamoinen merkkailija, että katsotaan mitä tästä tulee. Tuolta kuuluu taas, kun koulun bändi harjoittelee tuolta koulun pihasta. On hämmentäviä ankkoja, kun ne pitää tuollaista ääntä. Dogs crossing. Täällä me odotetaan, että meidät tullaan hakemaan. Ja sieltä se kyyti saapuu. Thank you. Thank you. Why are you saying thank you to me? Because you walk the dogs. Well, of course, you are sick. That's why I said thank you. Alun perin mulla oli tarkoitus, että me molemmat mentäis Earlin kaa tohon Astinin kyytiin, mutta sit mä päätinkin, että mä kävelenkin nyt Elliin kaa kotiin takaisin. Koska sillä oli Elli mukana, niin kun mä kuitenkin olisin mennyt Elliin kanssa kotona lenkille, niin tää on ehkä kuitenkin kätevämpää. Nyt mulla on täällä tällainen crazy monsteri mukana. Tossa kun mä lähdin käveleen takaisinpäin Ellinkaan, mä aloin niin tunteen mun nälän, koska mulla oli vähän nälkä, kun mä lähdin Earlinkaan sinne lenkille. Niin musta tuntui, että toi, että mä kävelin takaisin Ellinkaan, oli vähän liian iso palanen, minkä mä haukkasin. Mutta nyt mä oon täällä makaronilaatikon ääressä ruokapöydässä. Oh. Mutta vaikka se oli liian iso palanen, minkä haukkasin tähän hetkeen, niin tulipahan ainakin päivän askeleet helposti täyteen. Ja voin sanoa, että oon nauttinut noista säistä ihan täysillä. Oli pakko mennä käymään suihkussa, koska mä olin niin kylmä. Mä laitoin sen suihkun kuumimmalle, mitä pysty. Ja mulla oli siltikin kylmä siellä suihkun alla. Sitten mä laitoin myöskin tän mun kylpytakin tonne kuivuriin hetkeksi aikaa, niin nyt on ihanan lämmin ja mulla on ihanan lämmin, kun mä oon kääriytynyt tähän kylpytakkiin. Ja mä ajattelin, että mä voisin nyt vielä pyöräyttää nopeen banaanileivän, niin sit kun se tulee uunista, niin voidaan katsoa sarjaa ja syödä sitä. Tämä mun banaanileipä ei koskaan oikein näytä banaanileivältä, mutta siltä se kyllä maistuu, joten eipä se ulkonäkö niin justiinsa oo. Ja sit me laitettiin tähän päälle vähän nutellaa, niin se on nyt ihanasti valunut tonne sivuille, koska toi banaanileipä on vielä niin lämmintä.
Mä ajattelin, että nyt olisi sopiva hetki lopettaa tää video. Kiitos kun sä oot katsonut tän videon ja toivottavasti oot viihtynyt sen parissa. Jos olet, niin muistahan laittaa peukku pystyyn, niin mä tiedän. Ja jos sä muutenkin tykkäät katsella mun vlogeja, etkä ole vielä tilannut mun kanavaa, niin muista myöskin tilata mun kanava. Me nähdään sitten seuraavan vlogin parissa. Siihen asti, moikka!